Se ei auttanut muista pelaajista, vaan luotti, että Simeon Carter saa kotiin hoidettua 1-1. Kantonen ilmojen teille! Kori, hyvä virhe kaupan päälle ja osan otto niin se Talonille ja koko hänen suvulleen. Huh, heijaa. Tätä sopii ihailla. Se Talon jää jälkeen. Ei tiedä vaihtaisiko, lopulta yrittää mennä haastamaan. Ja nyt ollaan kyllä eri kerroksissa, vaikka se Talonkin kimmoisa kaveri on, niin...